No niin, ja se aika kutsuvan näköinen tuo hiukka. Mennäänpä sinne vähän hölkyttelen. Aika taivaallinen näky. Vau. Wow. Ei tavallinen, vaan taivaallinen. No niin, katsellaan. Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Nyt olemme hiukassa. Tuolla menikin jo joku reipas juoksijanainen. Joo, lähdetäänpä etenemään kohti. Kohti kaunista auringon nousua. Tää on niinku kova hiekka. Litukalla kävin tuolla lämmittelemässä ja pyörällä. On kyllä ihan valokuvauksellinen meininki. Ei siinä, katsotaan tuolla aurinkoasemalla siivulla ehkä vähän miltä näet. Niin. Nyt se alkaa paljastua tuo todelleen. Kaunis maisema, vau. Wow. Aivan mahtavaa. Ei vitsi. Vähän tosia helvittäviä. Tää nyt vaan vähän nauttia tästä. On ollut kuitenkin yllättävän niin kuin valoisa ja aurinkoinen lokakuu. Joskus ollut harmaampaakin ja jopa sateisempaa. Oh. Mitä enää tuo? Lähelle kuin häikessä. Pitkät on päällä. Nyt on kyllä sopiva ajoitus tähän. Wow. Nelisen astetta ehkä pakkasta, joo. Kuoriuduin tuossa päällyskerroksesta ja tältä näyttää tänään. Ei mulla oikeastaan mitään sanottavaa. Sanat ovat nyt turhia. Tää luonnon kauneuden kaikin puolin puhua puolesta. Wow, Tymke. Yeah, show. Ai niin, semmonen unohtu, kun perhetti rupesi eilen kahtomaan, kun ihmetteli jo muutaman kertaa, että miksi ei yksi live-lähetys ala, kun se 19 piti alakka, niin että tunnin päästä vasta alakka. Ja perhetti, kun yksin tuolla toikkaroinut päiväkaussi, niin ja kukka on sanonut dementikolle, että kelloja olisi pitänyt siihen. Perset. Mutta sitten minä tajusin sen, nyt se on siirretty se kello. Eli keittiön seinältä sinne vessan seinälle. Tunti taaksepäin, niin sitä periaatteessa sai nukkua pitempään. Rasti vielä näette sit tuolla penkin vieressä killottaa. Ei vitsi, tätä on mahtavaa. Tää on mahtavaa. Ei vitsi, pitääkö ottaa valokuvia? Mutta joo, ei tässä nyt tosiaan mitään tämän kummempaa. Sen dramaattisempaa. Tota vielä tästä. Ei vitsi. Pekkati. Joo. Mut mä lähden nyt lökyttelemaan. Tullaan lämmin. Rauha ja rakkautta. Kaikkea hyvää. Päiväsi ja viikkoisia. Näihin kuvaihin ja näihin tunneihin.
jatketaan vielä Pitkälammelta tunnelmat. Vähän raskasta tänään, joten vaihtelin. Ei vitsi, täällä hieno usva. Jäätähän täällä ei ole. Mutta luukaatte Pitkälampinaa. Hieno aamun usva. En tiedä, välittyykö se vielä, mutta kohta välittyy. Yllättävän vähän jäät. Tuolla on järvelläkin enemmän paikotella. Wow. Täysin peilityyni, rasvatyyni. Tuossa on tuommoista jäätä. Wow. Kyllä niinku, ota. Katsokaa. Sielu lepää taas jälleen kerran. Laiturikäynti. Kyllä, mahtavat pilvetkin. Oli tuossa vähän aikaa sitten pinkkejäkin. Pinkkejä ja rakkaudellisia hattarapilviä. Joo. Mutta tällaista täällä tänään. On se kyllä vielä kerran. Vielä kerran, pojaa. Joo, mä lähden liputtelemaan tätä ihan kevyesti himaa. Ja la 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 la. Kyllä. No niin, eipä mulla muuta. Ei tule nyt mitään mieleen. Ei mitään tule. No niin, ei vaan.